Vaasan Sportin päävalmentaja Ari-Pekka Pajuluoma. Aloitetaan sillä, että kerrotko vähän mietteitä viime kaudesta? No joo, varmaan se päällimmäisenä on ehdottomasti fiilis, että tehtiin jotain tosi hyvää tälle yhteisölle ja mitä tässä on vajaa pari viikkoa kaupungilla kulkenut, niin enemmän ollut selälle taputtelijoita kuin puukoniskuja selkään. Että siinä varmasti onnistuttiin, jos puhuttiin siitä Kotkalokon puhdistamisesta, niin jotain niin kuin joukkue ja seura teki oikein, että siinä varmasti onnistuttiin. Miten sitten pelillisesti, niin totta kai jäi kaivelemaan se, että jäätiin kymppisakin ulkopuolelle ja ollaan analysoitu tuossa keskenämme sitä, että mikä meni, en rupea tässä avaamaan, mutta varmaan jäi tiettyjä osa-alueita pelissä silleen vaiheeseen verrattuna muihin joukkuihin, kuinka pelit kehittyi ja siitä on harmissa ja siitä on tietenkin oma kasvaminen valmentajana niin on kiinni, että pääseekö korjaamaan näitä ja huomaako sitten kauden aikana tulevaisuudessa paremmin niitä asioita. Mutta summa summarum, positiivinen fiilis. Monta onnistujaa, moni oli tähtenä jossain vaiheessa, ehkä kaikki jopa oli tähtenä jossain vaiheessa kautta ja paljon hyvää. Urheilullinen tulos jäi vähän vajaaksi. Jääkiekossa on vähän niin, että kun kausi loppuu ja seuraava alkaa, niin yleisöllä on aika pitkä odotus, mutta joukkueen työ alkaa aika piankin. Olette nyt uuden eessä, miltä se tuntuu? Kyllä joo, että nyt on ollut se pysähtymisen aika ja itse asiassa tietyllä tavalla vielä tänä päivänäkin ollaan siinä, että pureskellaan niitä analyysejä ja otetaan suuntia kohti tulevaa. Ei mene kauan, kun joukkue taas kokoontuu, tuleva joukkue ja päästään tekemään töitä, mutta iso asia on se, että akut täytyy olla täynnä kun lähtee uuteen kauteen ja niitä akkuja on nyt aika ladata. Minkälainen maukka on tässä vaiheessa fiilis kuitenkin joukkueeseen? Odotetaan uusia tyyppejä, niin odottaako sitä aina innolla, että minkälaisten kanssa pääsee tällä kertaa tekemään töitä? En oikeastaan miettinyt, totta kai olen miettinyt, kuinka paljon joukkue vaihtuu ja onko hyvä, että vaihtuu vähän vai onko huono, että vaihtuu vähän, mutta mä uskon, että meillä on mielenkiintoisia pelaajia tulevalla kaudella ja enemmänkin odottaa niitä persoonia ja kuinka ne sopii tähän meidän yhteisöön ja miten saadaan ne tietyllä tavalla sitoutettua näihin meidän arvoihin ja se on enemmän mitä miettii näiden uusien pelaajien kohdalta mutta en mä osaa sanoa, mitä sitä odottaa kaikista eniten. Sitä meidän mahtavaa fiilistä tässä tehdä hommia ja kaikki on niin kuin samalla viivalla. Ja kunhan se niin kuin tietynlainen tekemisen meininki näkyy toivottavasti ekasta päivästä lähtien. Ympärilläsi oleva valmennustiimi on suuri osa koko kokonaisuutta. Miltä näyttää ensi kauden valmennustiimi? Ensi kauden valmennustiimi on lähes sama kuin viime vuonna, että yksi muutos tulee ja ei varmastikaan mitenkään oleellisen iso muutos, päinvastoin. Käytännössä yhdet saappaat täytetään yhdellä saappailla ja mä uskon, että me saadaan loistava tiimi tähän ja tulevaisuus sitten näyttää, kuinka me onnistutaan tiimin kanssa, mutta viime kaudesta meidän isot arvot tuolla valmentajakopissa oli avoimuus ja rehellisyys ja sparrataan toinen toisiaan. Vähän voidaan parantaa ehkä siinä, mutta meillä oli huipputiimi ja meillä ei ollut isoja hässäköitä keskenään. Tiettyä pientä erimielisyyttä aina niin kuin asioilla pitää ollakin ja välillä kukaan ei ollut oikeassa ja välillä sitten joku päätti, että näin tämä homma hoidetaan. Mutta ensisijaisen tärkeää on, että mulla on rehellinen tiimi ympärillä, joka sparraa mua ja kertoo välillä totuuksia. Mä en aina tiedä kaikesta kaikkea ja jokaisella on iso rooli tässä ja ollaan roolit sovittu tässä vaiheessa jo ja kaikki tietää mihin on tulossa, mitä odotetaan ja niin poispäin, niin se helpottaa myös tätä hommaa. Miltä näyttää kesäharjoittelun suunnittelu tässä vaiheessa? No kyllä me ollaan saatu se valmiiksi tuossa viime viikolla ja 22.4.
lähtee juna liikkeelle pääsiäismaanantaina ja lähdetään siitä rakentamaan tätä yhteistä matkaa. Ihan varmasti kaikki pelaajat ei siellä ole, että osalla ei ole lomat vielä pidetty siinä vaiheessa. Ja ulkomaalaiset pelaajat, pohjois-amerikkalaiset pelaajat, ketä meille on tulossa, niin varmasti on poissa vielä kesän ajan, mutta 85% joukkueesta on paikalla tuolla. Tuosta voisi päätellä, että joukkue alkaa pikkuhiljaa olemaan kasassa. Onko näin? No kyllä mä uskallan sanoa, että meillä on joukkue siinä pisteessä, että tämänhetkinen tilanne on se, että näillä lähdetään syksyyn. Meillä on muutama tryoutti siellä tulossa ja ne on ehkä niitä pieniä viilauksia, mitä sitten voidaan syksyllä tehdä. Mutta tämä on meidän lähtökohta, että meidän joukkue on tässä, mikä on nyt nimet papereissa ja mä oon tosi tyytyväinen siihen, mitä Virmanen ja Jämsä ja ketä ikinä onkaan ollut hoitaa asiaa, niin ollaan saatu hienosti asiat hoidettu. Nähdäänkö Vaasan Sportin A-nuoria myös tulevaisuudessa Vaasan Sportin liigajoukkueessa? No ihan varmasti tullaan, että kuinka monta niin toivottavasti kovin monta, mutta iso juttu on se, että niin kuin omista lähtökohdista, että tietty maltti pitää olla ja kilometrejä pitää saada taakse ja jokaisesta pelaajastahan se on itsestä kiinni sitten, mikä on se peliaika tai pelimäärä ensi vuonna. Ja oma toive on se, että sieltä 2-4 pelaajaa saisi sen 30-50 peliä ensi kauteen ja sitä kautta ottaa isompaa roolia sitä seuraavalla kaudella. Mutta jokainen saa sen, mitä ansaitsee. Ja semmoisia mandaattipaikkoja ei ole, vaikkakin ollaan rakennettu joukkuetta niin, että ei varmasti aivan älyttömästi olla otettu omien nuorten tielle pelaajia. Missä vaiheessa alatte sitten enemmän miettimään sitä, että passaako ne pelaajat yhteen pelaamaan, joita ehkä olette ajatellut siinä vaiheessa, kun pelaajia on hankittu, vai kuinka tämä prosessi etenee? No oikeastaan, jos mietitään tätä kesäjaksoa, itse ajattelee niin, että meillä on kesäjakso, joka alkaa siis näin ja päättyy siinä juhannuksen tienoilla. Ja sitten tulee tämä valmistava jakso, joka alkaa siellä heinäkuun 29. päivä ja kestää käytännössä sinne sarja alkuun asti, niin tämän ensimmäisen jakson niin kuin tavoitteet ei ole löytää ehkä pari valjakkoja tai miten kukin voisi pelata kenen kanssa tai oliko se nyt hyvä pelaaja vai onko jotain puutteita, vaan enemmänkin se, että löydetään meidän niin kuin toiminnalle kasvot, millaista meidän toiminta on ja luotetaan toisiimme ja harjoitellaan laadukkaasti. Fysiikka on numero yksi kesän ajan tai tämän 9 viikon ajan, mitä tässä ollaan, ja Heleniuksen Samilla siinä iso vastuu onnistua taas kerran pelaajien kanssa ilman loukkaantumisia ja pelaajat kehittyy, mutta sitten tulee se syksyn valmistava jakso, niin sitten mennään ehkä enemmän siihen, että millaisia nämä pelaajat oikeasti on ja ketkä passaa toistensa kanssa ja niin poispäin, että itse ajattelee sitä vähän tällä viisiin niin sanotusti. Mitä odotat eniten ensi kaudelta? Jaa, nopeasti kysyt, niin äkkiä niin kuin omat ajatukset menee siihen tulokseen, mutta mä en odota tässä vaiheessa tulosta. Mä odotan siitä, että mä pystyisin nauttimaan joka päivästä tässä työssä, missä mä oon. Mitä se sitten ikinä vaatiikaan, että ei valita ihan niin pienistä asioista tai pystyisi huilata, kun on sen aika, että ainakin itse opetti viime kausi tietyllä tavalla se syksyn kovat jaksot, että välillä meni semmoisessa usvaputkessa ja siihen ei ole varaa tässä jutussa, että pitää mielen olla auki ja se vaatii sitä, että huilataan, kun on sen paikka ja ehkä odottaa sitä, että pystyy olla vieläkin enemmän läsnä 365 vuorokautta tässä toiminnassa ja nauttii vielä siitä, niin se on ehkä se, mitä mä odotan.